ruunat silmiin ja sit on juo. Joo, okei. Alright, noniin. Okei, mennään myös pohjusta täältä eikä. Okei. Meillä on nyt uuden vuoden bileet. Tässä on Ylis, tässä on mä. Tässä on, eli kuka? Tero. Ylis on vetämässä tästä niin sanottua versiota pelimiehen tekemästä. Eli eka Ylis on vetämässä tästä aromisuolat nenää. Se ei oo vaikea homma, eihän. En usko, että on. Sitten sitruunat silmiin. Ja sen jälkeen Bagar Diable suuhun. Noniin. Kova nainen tässä pöydällä. Tossa on pöydällä tavarat. Noniin. Nyt Yliksen suoritus. Käsi yhteen. Hyvä Ylis. Sit silmiin ne. Purista, purista. Hyvä Ylis. Onks kaikki tullu jo? 2 riittää. Sit vielä Bagari. Oi! Tarvis vettä! Näkeekö mitään? Ylis, näetkö mitään? Ylis, illan pelimies! Ylis, heitä vielä tähän se lausahdus, millä sä lähet tähän iltaan. Mitä? Se lausahdus, millä sä lähet tähän iltaan. Tänään ei tehdä kellekään mitään, mä tein itselleni kaiken. Ei vaan siis se, mitä tytöillä on sanonut. Sillä, että juokoot siitä, jos ei keppuset toimi. Ah, vittu.